No niin, ja nyt taas Karralla on tämmönen säilyketölkkirumpu, jolla on kiva sit soittaa. Sen rakentamista varten tarvii tämmösen säilykepurkin, ilmapallon, sakset ja sit vähän tollasta koristetta. No eihän tää sit yhtään vaikea oo. Ei oo. Okei, eli nyt mä otan purkin ja ilmapallo. Oliks tällä väliä kuinka päin tää oli? Näin. Näin. Siinä, että tulee toi Niin just. pohjapuoli siihen. Sitten leikkaat siitä ilmapallosta sen pois. Joo, no niin, eli varsi irti. Joo, ja venytät sen siihen purkin päälle. Anna pitää kiinni. Tää on kyllä helpommin sanottu kuin tehty. Kai siinä on joku mua auttamassa sit silloin paikan siinä päällä. auttamassa. Hyvä. Täytyy vähän ottaa tuota pois tosta vielä. vähän Se enemmän. olikin liian kireä. Noniin. Ja sä venytät sen siihen päälle. Oi, sit tulee nätin näköinen. Oi! Vielä kun se sais pysymään tähän, mä luulen, että se on se haastavi. Noniin. Noniin. Sit hieno. Tosi hieno. Okei. Ja sit sä voit koristella sen. Mun mielestä on aika kiva, kun tehdään tämmösiä juttuja. Laitetaanko tänne vähän tuota vihreätäkin väliin? Joo, laitetaan. Siitä tulee niinku kivan näköinen, että siinä on vähän semmoista muutakin väriä. Laitetaan noihin väleihin. Joo, laitetaan tähän tästä tälle upea. Tää on mun suosikkisoitin sit siellä tapahtumassa. Mä laitan mukaan. Tästä tulee hieno. Sitten mä soitan tätä. Yes. Voidaan rummentella. Joo. Kattoke. Näin hieno. Tämmösiä me sitten tehdään siellä tapahtumassa lastenkarnevaaleilla sitä toiminnallista soitinrakennusta. Tämän lisäksi me tehdään myös marakasseja ja kevätpörjäisiä. Tulkaa kattoo mitä ne on sitten. Niin tehdään yhdessä.